Me kaikki olemme erilaisia, ja se on mahtava juttu. Jotkut erot on helppo huomata. Pituus, hiustyyli, silmien väri ja niin edelleen. Joitain eroja taas ei voi nähdä. Lempiruokaamme, pelkojamme tai erityistaitojamme. Mielenkiintoinen juttu onkin, että myös tapa, jolla näemme maailman, on erilainen. Esimerkiksi mitä näet tässä piirustuksessa? Useimmat näkevät ankan, mutta jotkut saattavat nähdä jäniksen. Mitä ikinä näitkään, olet oikeassa. Tämä on piirros, joka havainnollistaa, kuinka kaikki aivot toimivat eri tavalla. Aivot ovat kehosi tietokone ja jokaiset aivot toimivat omalla tavallaan. Ne kontrolloivat sitä, kuinka opit, siksi olemme hyviä eri asioissa. Sitä, mitä tunnet, siksi meillä on erilaisia tunteita. Ja myös tapaasi kommunikoida. Joskus aivot on kytketty erityisellä tavalla, joka vaikuttaa aisteihin, kykyyn tulkita tilanteita ja havainnoida vuorovaikutusta. Tätä sanotaan autismiksi. Monella ihmisellä on autismi. Niinpä saatat vaikka tuntea jonkun, jolla on se. Tämän takia onkin hyödyllistä tietää autismista jotain. Erityiset kytkökset autistin aivoissa voivat tehdä henkilöstä taitavan tehtävissä, joita muut pitävät vaikeina. Esimerkiksi matematiikassa, piirtämisessä tai musiikissa. Asia voi olla myös päinvastoin. Toiminnat, joita yleensä pidetään tosi helppoina, voivat olla älyttömän vaikeita autistiselle henkilölle. Esimerkiksi ystävyyssuhteiden luominen. Aistit lähettävät koko ajan aivoihisi tietoa ympäristöstäsi ja muista ihmisistä ympärilläsi. Mutta jos aivojen ja aistien välinen yhteys toimii huonosti, aivot voivat ylikuormittua ja hämmentyä. Tämä vaikuttaa autistisen ihmisen tapaan nähdä ja kokea maailma. Kuvittele käveleväsi kadulla. Näin autistisen henkilön aivot saattavat tulkita saman reitin. Aika pelottavaa, vai mitä? Valitettavasti useissa tapauksissa autistinen henkilö ei myöskään kykene ilmaisemaan sanoin, miltä hänestä tuntuu. Vaikka hänen päänsä sisällä olisi täysi kaos meneillään, hän voi ulkoisesti vaikuttaa olevan ihan kunnossa, kykenemättä kuitenkaan pyytämään apua. Me kaikki kehitämme keinoja itsemme rauhoittamiseksi epämukavissa tilanteissa. Saatamme katsoa poispäin, halata itseämme, pureskella kynsiä, näperrellä, purra huulta tai tehdä muuta vastaavaa. Yhtä lailla autistiset ihmiset kehittävät toimintamalleja, jotka auttavat heitä selviämään vaikeista tilanteista. Nämä toimintamallit saattavat vaikuttaa oudoilta, mutta ne ovat vain heidän keinojaan rauhoittaa itseään. Kun näet autistisen henkilön käyttäytyvän näin, hänellä voi olla todella vaikeaa. Tällaisessa tilanteessa on ystävällistä olla kuormittamatta häntä lisää, esimerkiksi asettumalla tielle, jättämällä huomiotta tai mollaamalla heitä. Muista, vaikka pleikkarilla ei voi pelata Xboxin peliä, se ei tarkoita, että pleikkari olisi rikki. Autistiset henkilöt tarvitsevat ystäviä, joilla on halua ja aikaa oppia tuntemaan heidät ja heidän tapansa. Hyvä kommunikaatio ja aimo annos kärsivällisyyttä tuovat kaikille paremman mielen. Autistiset henkilöt eivät ole sairaita tai rikkinäisiä. Heillä on vain erityinen tapa nähdä maailma. Ja pienellä ystäviltä saadulla tuella he voivat kyetä jakamaan tuon erityisen näkemyksen myös muiden kanssa. Autismi voi saada aikaan ihmeellisiä asioita.